Etelä-Hämeen eläinhoitola sijaitsee hyvien kulkuyhteyksien varrella Hämeenlinnan kupeessa. Tilat ovat laadukkaat ja nykyaikaiset, vartavasten eläinhoitolatiloiksi suunnitellut. Jokaisella eläimelle on erillinen kiinteällä väliseinällä eristetty tila omalla ulkoilukäynnillä. Ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitaa lemmikkisi ruokinnan ja ulkoiluttamisen. Voimme hoitaa myös vihaiset tai käytöshäiriöiset koirat. Palveluihimme kuuluu myös tarvikkeiden ja ruokien myynti, koirien pesut ja trimmaukset, kynsien leikkaus, urheilukoirahieronta sekä mikrosirutus.